Pitäisikö sul kuule laittaa johonkin kiinni? Älähän pure sitä poikki, poika. Poika. Fred. Ei saa syödä sitä.
seurata. Mä annan sulle pienen palan tästä. Vähän piirakkaa pojalle. Joo. Jälkiä on nyt paljon. Oh. Tää tänne. Reid. Oh, paljon hajoja. Peuran polkua. Jaha, siellä meni peura. Joo. Peura meni siellä. Aikamoista vauhtia. Reid, rauhoitu. Rauhoitu. Et sä ajokoira.